Noi, se oli kesti. No se kesti ihan sairaan kauan oikeesti. No ei mulla nyt ihan niin kauan kestänyt. No, kyllä kesti. No. No ihan sama. Mut haloo, sä oot mun poikaystävä. Ja sä tulet niinku kouluunkin melkein myöhässä. No, mulla oli aamulla vähän häslinkiä. Niinku mitä? No esim. En mä tiedä. Niin just. Eli sä vaan jäit jotenkin lötköttelemään sohvalle vai? En. Mä lupaan, että mä tehnyt mitään niin kuin sellaista, että myöhästyisin tahalteen. Lupaatko? Etkä ollut minkään toisen tytön kanssa. Lupaan. Olkaa hyvä. Kellot soittuu. Joo, oota. Pälä. Hiljaisuus, ope tulee. Hyvää huomenta, oppilaat. Hyvää huomenta, opettaja. Tänään emme tarvitse vain kirjoja. Tai siis emme tarvitse kirjoja ollenkaan. Niin? Carmel? Miksi emme tarvitse kirjoja niin kuin ollenkaan? No, siksi, että tänään emme tee mitään ihan tavallista. Vaan me teemme... Mitä meidän piti tehdä? Ai niin, meillä ei ole papereita täällä, mutta ihan sama. No, nyt voisimme vaikka... Mitä siskoluokan kanssa voisi tehdä? Jäsettinen nimi ollaan kyllä Kasei. Sä oot meidän oma ope. Ei teillä ole omia opeja. Kai te nyt sen tiedätte. No, mut siis silleen. Au. No, ihan saa. Koska yläasteella jokaisella... No. Siis. No, luokkaa tulee vahtimaan, kun minun pitää hoitaa yksi juttu. Niin minä menen ja luokkaa sitten tulee vahtimaan eräs henkilö. En ikinä muista hänen nimeään, koska hän on uusi täällä. Mutta ihan sama. Minäpäs menen. Heippa! Kuka se sijainen voi olla? No en mä vaan tiedä. Koska jos sä sanot, että meillä ei ole niinku mitään tavallista, niin miten meillä sit voi tulla sijainen, kun... Mä en tajuu. No, katsotaan. Pälä. Hyvää huomenta, oppilaat. Ettekö te vastaa mitään? Me ollaan jo kerran sanottu huomenta. No, silloin, kun minä vielä opetin virallisesti. Nythän olen tietenkin 77, mutta nyt täällä tarvittiin minun apuani. Silloin aina jokaisen tunnin alussa sanottiin hyvää huomenta. Niin, sinä siellä takarivissä. Ai sanottiin niin kuin jokaisen tunnin alussa hyvää huomenta, vaikka se olisi ollut niin kuin kello jotain 2. Voi ei nyt sentään. Sellaistako minä sanoin? Olenpas minä sitten välillä vähän höpsy. Mitä? Kellot soi. Ai, minä en kuullut. Täällä on hyvin hiljaiset kellot. No niin onkin, mut koiran korvat kuulee. Jep. Ovatko ne niin korkeataajuiset? Joo, niin on. Okei,
No, minäpäs menen tästä kahvipausille, menkää välkälle.